Pikkusen on siisti veli. Oi saakeli. Oi terve. Heti myyys. Onko nää putket mulle edes oikein päin? Sitäkään mä en tiedä. Yksi vaihtoehto. Tää on kitti mallikon painotto tuossa viilapenkissä 5 millin matkalle läjähän. Okei, vittu pitää noin kolo tehdä. Tietenkin. Aika isoja kolvaa. Nyt on sama minkä kokoisen kolo siihen tekee, kun sen pelkä kolo. No se, mutta kuhan nyt sanoo. No hyvin sanottu. Hienosti. Ei mene kuule millään pikkukololla. Ei mene pikkukololla, ei. Tää syöt. Saa muuten pikkusen tilaa laitella täällä. Oho. Näyttää ottaa kolais kansi pois. Oho. Joka lähärin välissä. Osuu ventiilit mäntää joka lähärin. Joka lähtee muutama sarjalla ventiiliä joukossa. Joka lähtee uudet ventiilit. Noin. Ei uittaa, mutta. Jos lait sen numman sinne. Niin. Sä tehdä lyhyt imusäri. Ostetaan pellin pala. Elukko on pitkä tuo satsi. No. Tuo on vieläkin vähän hiina ja hiina. Tää tässä on skuppi ku Sillanpää Joonaksella. Touhi ja mauta. Kun on postilaatikko. Tuoanko se tuloa? Tuloa. Mihinkä meillä tuon yhden sylintin laittaa? Ei se tuu. Joskus pitää tinkiä pauli jostain, ei kaikkia voi saa. Oho. Voi vittu. Nyt voisi sanoa, että on kaikki 4 levyä käytetty. Auto. Ihan hirveästi jäänyt hukkaan. Onko nää vittu on edes tahansa? Mulla on kyllä täällä ylimääräisiä putkiakin muuten johon näkin tää kattoo, ettei mene sekaasin. Se on kiva pesä nyt tuolla. Se on sinne pesä. Kato, sä ootko laitettu laittelukengät? Oo. Siellä oli Piemari suodattanut vuorille tätä hetkiä varten. Oli hieno vinguttaa lavatiloja, ne pikkuisen roksit täällä varmaan. Mutta aina on kaikesta lyhiä. Sä oot varmaan sää. Sä oot välitöinen tehnyt tällaisen. Mä tein sellaista, saa tuota niin jalan puuttu tänne kun ne jalta. Joo joo. Sinne likaisella kengillä mennään ne tuota kolariin joukkoon. Sä oot mulle vaan mainannut, että joo, että tuota mun asfalttikunkkuautoa piti tehdä, niin tähän venyy, niin itse oot tehnyt vaan rappurallia täällä. Sitten. Mikä tämä nyt on?
Nyt me tarvitaan immusaria laippoja ja pakosaria laippoja. Vittu niitä voi sanoa, että tämä moottori jollekin näyttää, että tämä on matalalla. Ei se nyt vissiin ole, kun tämä on pyörillänsä ollut. Niin... Ei kai sitten ollut. Tämä on vaan hämää. On niin pitkä matka tämä. Tämä on ihan sama kuin sut laittaisi yhtäkkiä tähän. Koitan vaan saada sen valkosarja mittaan. En mä tätä saa, mistä minä tiedän kuinka nämä kuuluu tänne tulla. Tuu itse kasaan. Tähän voi laittaa kerrostalon venttiilikokko, kun ei ole mikään muuhun maahan. Ei niitä kyllä voi laittaa, mutta... Kyllähän tähän voi olla. No joten tee muuten yhtään. Ei niitä mahdu mihinkään mun uusiin autoihin. Niin, niin. No niin, pitää maalata hienoksi. Joo. Tulisikohan Åkerströmiimi maalaamaan kerrostalon? Soita Jimille. Ei se kerkeä, kun laittaa Annen ohoaseen. Niin joo. Tässä on tehtävä tehtaalla tai tänne toiseen päähän tuo virtapaino, aina väärässä päässä. Jos sä oot sittenkin tuo. Sä oot tällainen vähän eri... Mitä helvettiä. No se on moro. Tänään on maanantaipäivä. Kesäkuun alku. Eilen tosiaan vähän laitettiin jaltaa siinä, se rupii olemaan aika hyvä mallis. Etupää on nipus ja... Tosiaan kolarin yöttömän yö JMI-ethan juhannuksena. Kolaris kaikki sinne paikalle katsomaan. Se tulee olemaan yksi tämän kauden kovimmista jokkiskisoista. Siellä on muun muassa voittajalle 10 000 euroa käteistä. Ja tässä videossa on vähän jotakin muutakin kuin jokkista. Lönnrussin Toni soitti mulle lauantai-aamuna ja kysyi, että no mitäs Pauli maanantaina, että lähdetkö käymään vähän Kauhajoella. Ja mä ajattelin, no mikä juttu. Legendsia soralla. Kaikki tietää Legendsia-autot. Ne on tällaisia vanhoja, tai vanhan Amerikan raudan miniatyyrejä sellaisia. Niin kuin pieniä Amerikka-autoja, mihin on moottoripyörän kone. T-Fordia ja servolettia ja tällaista. Kyllä te tiedätte, mä oon vähän huono selittämään. Muutenkin mä tiedän hyvin vähän näistä autoista. Mä tiedän sen, että ne painaa about... 500-600 kiloa, niin se on 140 heppaa ja vetää vissiin niin kuin ihan kohtuullisesti. Sitten myös, että näillä yleensä niin kuin, että on asfaltti radalla, mutta nyt on Suomessa tämmönen sorasarja ovaaleilla niin kuin raviradolla. En mä edes tiedä, onko ne niin kuin raviratoja. Tänään selviää. Tää on vähän tällaista tutkivaa journalismia nyt tämä video. Toni tosiaan siinä sanoi, että joo, että tällainen kuvaushomma olisi maanantaina, että tuu vähän kuvaamaan Legendsejä soralle ja samalla pääsit itse vetämään ja tutustumaan lajiin, että lähdepä tänne. Ja... No mä sain vähän puljattua työhommia siinä niin, että pääsen tänään nyt iltaa viettämään tuonne Kauhajoelle. Ja tosi jännittävää. Mä en muista kyllä, että koska olisi oikeasti viimeksi jännittänyt näin paljon niin kun lähtiä koittamaan jotakin tuollaista, koska se on niinku ihan... Tää on niin vieras homma taas, uusia juttuja. Yleensä mä en ole ihan kauhean kova jännittämään jokkiskisoihin, kun menhän, niin yleensä nyt ei ihan valtavasti jännitä. Tietenkin sellaista mukavaa jännitystä aina, mutta nyt on vähän sellainen, että mitähän, mikä homma. Siellä on muun muassa Luka Nurmi, joka ajeloo maailmalla Ferrarin tallis rata-autooloa. Ja... Mua ja Lukaa varmaan yhdistää nämä italialaiset autot, että... Majan Fiatilla ja Luka ajaa sitten Ferrarilla. Joo, ei kai siinä. Lähdetään Kauhajoelle katsomaan, mikä on meininki. Vähänkö siistiä. Onko kellonis lähtöä, joka tää käynti? Tankkasitkaan. Paniks se sinne ilmaan? Mikä fiilis? Ei mitään ei yhtään mitään haju millaista tää on, mutta eiköhän se hauskaa oo.
vehkeet alas kärryltä ja jätkät meni kiertämään radalle ja me Tonin kanssa siinä oltiin hoomoillasena, että onpas hienoja vehkeitä noin soderadallakin ja tota, ei mitään, niin sulla Juha siinä sitten vähän opasti mulle, että miten tällaista vehettä käytetään. Iisetekö? Pidetäänkö tää ajanajan voi tätä pois? Ei, on se on ensimmäinen vaihde eteenpäin ja loput taaksepäin ja ei muuta kuin kaasu pohjaa. Joo. Tuo on ylös ja vähän kovaa. Pari ekaa kierrosta siinä meni ihmetellen, että minkälainen tällainen laite nyt onkaan ja kyllähän se niin kuin, aika samalta tuntuu kuin karttinkin auto niin kuin ohjaukseltansa. Vetojahan oli ihan riittävästi koko ajan kuopi. Kyllä olisi mahtavaa vielä mennä kokeilemaan asfaltille oikein tuollaista autoa. Se on siisti veli. Oi saakeli. Oi terve. Heti myy. Oi jee. Kyllä mulla olisi kova tavoite nyt sitten, että mä pääsisin ajamaan ehkä tämän koko sodasarjan. Mutta se on ihan selvä juttu, että tämä laji vaatii resursseja, että tämän homman kanssa pääsee alkuhun. Niin jos sun yritystä kiinnostaa lähteä tukemahan tai tekemähän yhteistyötä tällaisen videosarjan kanssa, jossa mä kävisin ajamassa kaikki nämä sodasarjan kilpailut, niin ota ihmees yhteyttä. Ja myös sitten kaikki muut, jotka seuraaloo mua täällä, niin menkää Röystorehen tilaamaan lippalakki ja aurinkolasia. Siitä olisi oikeasti tosi iso apu, että mut saatais sitten tuonne sodaradalle legendsirattihin ja katsothan, että kuinka hienoja juttuja tästä voisi sitten syntyä. Muutenkin oli mahtava huomata ton jälkeen, kun mä kävin tuollaista autoa testaamassa ja siitä oli Instagramissa vähän matskuja, niin tosi paljon tuli Legendsivältä viestejä, että onpas hienoa, kun oot käynyt autoa testaamassa ja kaikki fiilisteli, että siistiä juttua ja kaikki oli heti niin kuin tarjoutu auttamaan, että joo, että tuu testaamaan hänen autoa tänne ja jos on ihan mitä vaan kysyttävää, niin kysy häneltä ja näin, niin tosi mahtava fiilis, että on tällainen vastaanotto, kun koittaa tutustua ihan uuteen lajiin. Sorasarjahan on siitä siisti juttu, että sä pystyt ajaa tätä ihan jokkislisenssillä. Muita legendsiluokkia, niin mun mielestä ne vaatii niinku rataleiman. Mutta tää sorasarja on tosiaan sellainen uusi juttu, että tässä saat ajaa ihan niinku jokkislisenssillä ja niin, että sä oot käynyt jokkistutkinnon. Tämän videon tiedosta sä löydät vielä tarkemmat ohjeet, että kuinka sä itse pääsisit ajamaan tätä sodasarjaa, että kyllähän tää on sellainen pehmeä laskeutuminen esimerkiksi jokamiesluokasta toisen lajin piiriin. Mutta eihän mulla se todellakaan ole tavoitteena, että mä nyt rupiaisin niinku lajia vaihtamaan, mutta uusia juttuja on hieno aina koittaa ja mä kyllä haluan niinku muitakin rohkaista siihen, että menkää koittamaan uusia juttuja ja tarttukaa niihin mahdollisuuksiin, mitä teille tarjothan, niin niistä voi syntyä tosi niin kuin isoja merkityksellisiä juttuja. Erittäin iso kiitos Nisula Juhalle, jonka autoa sain koittaa ja kaikille muillekin, jotka oli Kauhajoella tätä hommaa katsomassa ja näin. Muista tilata kanava ja tykätä videosta ja tosiaan, jos sun yritys haluaisi lähteä mun matkahan tuonne Legendsiradolle, niin
ota ihmees yhteyttä ja näin. Ei mitään. Me lähdetään laittelemaan seuraavaksi jokkisautoja. Se on moro. Se oli. No olihan se, olihan se nyt mahtavaa. Oi, terve. En mä tiedä mitä, miten tuota kuvailis. Saiko se hyvin ohjattua kaasulla mutkit sitä? No kyllä sitä jonkun verran sitten, kun muutaman kierroksen oli ajanut, niin ei se niinku älyttömän haastavaa ollut. Ja siihen niinku sillä lailla perse tottuu, kun se vaan ajaa. Mahtava peli.